Jakob Björn. Kaksituhattakolme. Nalle, Jake, Jakeeksi kutsuttu kans. Mitähän muita? No ne ainakin. Keskikenttä. Komeeta. Tota noin. Mä ottaisin Maxilta tuo viimeisten taito. Se on räppi totta kai. Joku legenda, jalkapallolegenda. Joko Pirlo tai Ronaldinho. Se on Wuzu. Ketäs mä nyt laitan? No, Ederson maalissa. Sitten Rajan Nainggolan, Neymar, Thiago Alcantara ja sitten minä. Tää on varmaan pakko olla Saksarin maali. Se oli joskus kauan aikaa sitten komeiluissa. Mä en kyllä vastustaa muista, mutta Saksarilla se oli. Pallohallinta. Hieno auto. Ehkä unelma pystyy syöttä. La Liga. Haaste. Manu, Robi, Joona. Manu oli oikein, se oli ainakin. No, kolme oikein.